Joo, nyt alkaa tää puheosuus tästä kyseisestä videosta. Äläkää huoli, kun mä pistän kyllä chapterit kuntoon, että skipakkaa vaan seuraavaan kohtaan, jos ei kiinnosta taikka jos ei satu vaikka ymmärtämään kieltä. Tänään on, tulee taas vielä päivämäärä, etten puhu paskaa. Syyskuun 17. En ole kesäkuun jälkeen, juhannuksen jälkeen mitään oikein kerennyt. Ei siinä, ettenkö maataloustöissä olisi ollut. Mutta joko on ollut sitten niin, että on ollut vähän kiirettä ja pitänyt olla vähän kahdessa paikassa yhtä aikaa, taikka sitten on ollut maataloustöissä, mutta se ei ole enää ehkä välttämättä ihan, en aina kehtaa ihan kaikesta niin kuin kysyä, että saako kuvata, että jätän sitten mieluummin kuvaamatta, vaikkei se välttämättä ole niin kuin mitään ongelmaa sen kanssa olisi, mutta joo, herneet ja vehnät on nyt puitu, ainakin niiltä osin mitä meinataan puida ja mä oon tässä vähän kyntöharjoituksia tekemässä. Ei sinänsä, etteikö paluaarat toimisi taikka 80-90 toimisi taikka mitään semmoista, mutta tuli tämmöiset Fiskarsin KH-kyntäjät. Nää tuli vähän niinku S-kaupan mukana halusin. Ei sinänsä, että olisi, mutta nää nyt tuli. No vaikea sanoa hintaa, kun tuli, kun periaatteessa sitä äästä mentiin ostamaan eikä näitä, mutta nämä ehkä 100 eurolla saatiin, niin näissä on aika paljon auraa vielä. Paljon hyvää kuullut tästä KH-siivestä, niin ajattelin, että voisi olla ihan hauska tämmöttekin. Hyvin on siipi kirkastunut jo, nää oli ihan umpiruosta, jos mä varmaan 10 vuotta seisseet siinä kyseisessä ladossa. Ja toinen, mikä nyt on tullut, mistä en ole hirveästi mitään paljon puhunut tai kuvannut tai mitään, niin on tää David Browni. Vähän niinku klapikoneen pyöritys raktoriksi, vaikka se periaatteessa klapikoneeseen kumminkaan sit ihan niin hyvä ollut, kun mitä kuviteltiin sen siitä, että tässä on se niin kuin taaveteissa yleensä, niin se vaihdettava 540 taikka 1000 kierrosta voimanulosoton nopeus, mutta eihän se tonni on niin hidas sitten, että tästä pitäisi japaa periaatteessa pyörittää ihan tyhjäkäynnillä, että jos sitä haluaisi käyttää, mutta kyllä mä luulen, että 640 viiattiin verrattuna, niin Ehkä varmaan ihan, tai menee vähän pienemmällä polttoaineella. Lisäksi tää on ihan hyvä kärryveturi silleen, että suht helppo kulkee pukille ja pois. Ja tässä on ihan hyvä, ihan kumminkin ihan hyvä tää koukku, että vähän täytyy rautaa laittaa tonne päälle, että tässä tää oli kärryvedossa tässä syksyllä ja kerran vaan meinas luiskahtaa kärryn vetolenkki koukusta, mutta ei, se huomattiin kyllä, ei siinä mitään vaaratilannetta päässyt sattumaan, mutta täytyy vähän tehdä pieniä korjauksia. Mutta joo, semmosteita. Tää on ihan pätevältä kyntökoneelta tuntuu olevan, että Selectamatic hydrauliikka, kun vähän lueskeli ensin kirjallisuutta, että miten tämä toimii, niin ihan pätevä vehje kyllä. Vaikka ei viiatissakaan mitään vikaa, mutta tämä toimii vähän eri tavalla kyllä. Kyllä, mutta vähän kaksiipistä vetelee kolmipyttyseksi ihan hyvin, että toinen, mikä tässä on kans hyvä, että tietysti tämä
tää on vielä tää AS-malli, että tässä on myöskin tota kaksoiskytkin ja sitten toi ryömintäperä tai tuo kolmas vaihdekippi tossa. Muita omituisuuksia tässä vehkeessä. Tää on kuulemma ollut tuota kastelupumppu käytössä, että tossa on tommonen hitollinen jousisolenoidi tossa, mikä niinku on sammuttimen yhteydessä ja että se sammuu napista. Se on siis ihan hätäseis tai se, että jos jotain sattuu ja tai että latausmerkkivalo taikka öljypainevalo syttyy, niin se sammuttaa itteensä sitten, että semmonen varahomma. Tunneista ei ole tietoa, mittari on pysähtynyt 4900 vai 4700 tuntiin eikä pyöri, että, mutta en mä usko, onhan siinä kytkinpolkimessakin kulumaan, mutta hienosti tää käy ja lähtee käymään, että en mä usko, että tässä ihan mitään 10 tonnitunteja on, että ihan näppärä, vaikka onkin vähän tämmönen kalkka tästä ulkonäöllisesti, mutta ihan nämä vanhat edulliset koneet tuppaa olemaan, että joko sitä on pidetty sitten ladossa jemmassa, taikka sit se on entisöity, jos se on hito siisti. Että tää on, kyllähän tämäkin tietysti vähän käyttöentisöintiä ehkä kaipaisi. Otetaan nyt mihin kaikkeen aikaa talvella sitten. Mutta joo, semmoista. Mä jatkan kyntämistä ja tää puheosuus tästä loppuu tähän ja tässä välissä haluan kiittää kaikkia, jotka on näitä mun videoita katsonut, että kyllähän se aina tähän harrastustoimintaan tuo aina mukavuutta. Joku muukin tykkää, että mutta ei mitään. Palaamme toisen kerran. Unknown brain, Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating things on all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous,
Yeah, my life is lovely, now I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you finally, see you looking down and out, coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music, I'm saying. Thank you.